No niin, tervetuloa semmoinen Lätkässä lätkää podcastia. Ja tänään teitä koittaa ainakin viihdyttää minä, Laaksosen Iiro, Kuokkasen Antti ja Aleksi Tikkanen. Ja me ollaan saatu tänne studio kiekkoispoveskari Petteri Rimpinen. Tervetuloa. Kiitos paljon, kiva olla täällä tänään ja vedetään hyvä setti. Vedetään. Ihan alkuun, miten menee? Tosi hyvin menee, tänään oli pieni vapaa päivä tai semmoinen vapaaehtoinen päivä, että käytiin hallilla vähän tuulipuvut päällä jäällä ja kun eilen saatiin voitto, niin joskus näinkin, että tulee vähän vapaata. Semmoinen mukava rentopäivä. Oli joo. Hyvä, että näitäkin löytyy välillä. Kyllä. Mutta hei, aloitetaan ihan alusta. Mitenkä siirryt jääkiekon pariin joskus nuorempana ja oliko se niin kuin alusta asti niin kuin selvää, että haluat olla tolppien välissä vai tuliko se niin kuin pikkuhiljaa siinä matkan varrella? No ehkä kaikki lähti siitä, kun Broidi aloitti pelaa niin kuin lätkää ja sitten tietty pikkuveljenä haluaa niin kuin itsekin kokeilla ja sitten se ulkojäältähän se lähtee niin kuin varmaan aika lailla kaikilla ja siitä sitten kiekkokouluun ja maalissa varmaan ekan kerran joskus 5-6-vuotiaana, että tosi niin kuin alkuun kuitenkin, että kun alettiin pelaa niin kuin pikkukentän pelejä, niin hyppäsin maaliin, mutta sitten taas, että jos oli jotain turnauksia, niin mä olin pitkään myös pelaajana, että mä en halunnut päättää sitä niin kuin liian aikaisin, mutta sitten se jotenkin vaan tuli jossain vaiheessa se maalivahti, tuntui niin kuin itselle luontevammalta ja halusi sitten jatkaa niin kuin sitä. Mutta sitten oli niin paljon sellaisia, että kysyttiin, että haluat olla maalissa vai pelaajana, niin usein halusi vielä silti olla niin kuin kentällä, että olisi niin kuin molempia mahdollisimman monipuolisesti pitkään vielä. Niin. Onko se mistä sä aloitit jääkiekkoa? Mä aloitin tuolla Kirkkonummen Salamoissa ja mä olin siellä aika pitkään, kunnes 13-12-vuotiaana lähdin Espooseen. Lähdin itse asiassa kesken kauden, että siinä oltiin uuden vuoden jälkeen pelaamatta se, että siinä jotain siirtolupahässäkkää ja muuta, mutta pääsin treenaamaan, niin se oli ainakin tärkeä juttu. Joo. Kyllä. Joo, sitten Iirolle mieluisin kysymys on varmaan, että sä kävit vähän pyörähtää Turun puolella. Niin ja millainen kokemus se oli ja miksi TPS? Siinä oli hyvä kausi alla ensinnäkin, että mä olin just täyttänyt 15 tai jotain vastaavaa. Ja sitten se on se ikä, kun alkaa tulla niin kuin muiltakin seuralta vähän kiinnostusta ja piti alkaa miettiä, että Espoossa ei silloin ollut liigajengiä. Se oli itsellä tavoitteena, ei ollut oikein selvää, mikä liigan tilanne on, että sehän oli suljettu ja muuta. Niin sitten mä ajattelin, että siinä voisi olla se niin kuin oma paikka, pistää vähän jalkaa oven väliin siinä. Mutta se on aika vaikea mennä niin kuin uuteen paikkaan yksin asumaan ja muuta. Siellä oli ihan pakko heittää novelle tähän väliin. Ei olla vielä novelle sponsoroitu. Ei vielä. Painosanalla, ei vielä. Jättää yhteyttä. Mutta joo, niin siis oli niinku silleen hieno uusi kokemus, että mä olin 16-vuotias ja asuin yksin kotona ja oli niinku iso odotuksin lähdettiin sinne, mutta se ei sitten loppujen lopuksi mennyt niin hyvin kuin ehkä niinku itse ajattelin ja siitä ehkä kertoo se, että vuoden jälkeen takaisin myös Espooseen, niin siitä voidaan käydä vähän lisääkin vielä juttuja, jos te haluatte. No lähinnä voisi pohjustaa sitä, että oliko se ihan eka päätös palata Kiekko Espooseen vai oliko jostakin muualtakin kysyntä? No totta kai siinä vielä niinku mietittiin, että mihin, mutta sitten se tuntui ehkä itselle niinku turvallisimmalta, kun ties mitä se on. Että sitten taas kun Turkuun mentiin, ei oikein tiennyt mitä se on. Ja sitten jos taas lähtee niinku jonnekin muualle, että ei halunnut lähteä niinku kiertelemään eri paikkoja, että olisi se niinku Espoossa mä tiesin tasan tarkkaan, mitä se tulee olemaan. Niin ei enää halunnut lähteä niinku koittaa, että mitä se voisi ehkä olla. Pystytkö sä nimeämään sitten joukkoita, mitä olisi mahdollisesti ollut? Vai oliko mitään muuta kuin Kiekko Espoo, joka kysyy, tutko takaisin? Vai oliko ihan oma päätös? No se oli mulle niinku tosi selkeää, että siinä oli muutama. Se yksi vaihtoehtohan oli kuitenkin vielä olla Turussa. Mulla oli sinne sopimusta jäljellä ja muuta. Ja sitten Espoo luonnollisesti, kun tänne päädyttiin. Ja sitten oli, sanotaan näin, että tosi lähellä Turkuun yksi joukkue. Oli Lukko. Voi olla. Niin oli vaihtoehtona, mutta sitten niin kuin jo sanoin, niin oli kiva palata kotiin ja en kyllä niin kuin kadu sitä päätöstä ollenkaan. Jes. Saman tien lähdit takaisin Kiekko Espooseen, niin sähän pääsit melkein saman tien pelaamaan jo Mestistä. Joo, että siinä oli ehkä alkuun vielä oli niinku tosi hieno palata kotiin pelaamaan taas. Mutta se viime kauden se alkupuoli ei ollut ehkä itseltä kuitenkaan niin hyvä. Mutta sitten siinä kuitenkin koko ajan tiedettiin, että siinä on se mestispaikka niinku vähän auki.
Ja sitten sieltä tuli joku loukkaantuminen ja sitten pääsi itse siihen luonnollisesti ja sitten se kaikki meni niin kuin hyvin ja alkoi hommat rullaa, niin se oli kyllä niin kuin tosi tärkeää, että pääsi jo viime kauden mestiksi, et ei muuten nyt olisi oikein mitään palaa pelatakaan liigaa ilman sitä mestishommaa tossa. Miltä se on sitten tuntunut? Eikö sä kiekkoispahan mennyt vähän niin kuin kakkosveskariksi? Joo. Niin kuin alun perin, mutta sitten tullut hyvät näytöt. Niin. Joo, ja sitten sehän meni vielä silleen, että tuossa koko ajan tietyllä tapaa nuori pelaaja, niin voisi sanoa, että tryoutilla, mutta kuitenkin käytännössä niin kuin liigassa tryoutilla, että muthan voidaan käytännössä pistää mestikseen tai A-junnuihin, jos tarvii, tai jos ei niin kuin lähe, niin sittenhän sieltä tietty homma tai joku, että se on kuitenkin niin kilpailullista se niin kuin homma siinä, että ei se ollut ihan niin kuin lehteen kirjoitettu vielä, että mä tuun pelaamaan edes liigassa. Että siinä katsottiin se alkukausi, että miten lähtee ja nyt se on lähtenyt hyvin ja nyt on saanut niinku pitää paikkaansa, mutta itse mä koen edelleen, että niinku koko ajan pitää näyttää. Ja se on se niinku mentaliteetti tässä. Kyllä me voitaisiin Tepsin kanssa vähän hieroita jonkunnäköistä diiliä. Se kävi sulle kyllä. Joo, tää on hyvä, että turkulaiset päästään heti radioon, niin alkaa eti tekemään näiden lätkäpelaajien kanssa hankintoja pöydän alla diilejä. Siitä on miettinyt sekä vähän jutella. Mites sä oot kuitenkin pelannut aika lyhyen ajan sisällä U20 SM, Mestistä ja nyt SM-liigaa, niin oot sä huomannut sen pelillisen eron, varsinkin kun maalivahdin silmiin? On siinä jo ero, että moni pelaaja osaa niinku olla maskissa paljon paremmin. Sitten ihan kärkeä, että hän on tosi paljon taitavampi. Että A-junnussakin on. Siellä voi olla joissain joukkueissa niinku muutama. Niinku sellaisia pelaajia, jotka voisi ihan helposti pelaa Mestistä liigaa, mutta sitten taas siellä on tosi paljon nuoria pelaajia. Ja itsekin ollut siinä niin kauan, niin nythän ne niinku naamat on alkanut vaihtua tässä niinku 3 vuoden aikana. Ja nyt sieltä alkaa tulla jo, minkä ikäisiä nuorimmat on 08 eli 16. Mutta se on ollut niinku hieno nähdä, että itse ollut aina kuitenkin se nuori jätkä joukkueessa ja tällä hetkellä on myös niinku nuori jätkä, mutta sitten kun alkukaudestakin olin pari peliä mukana ja muutenkin kesällä niiden kanssa oli niinku tekemissä, niin sitten ei ehkä ollutkaan enää se nuori, niin se oli niinku hieno, että ei nyt, en tiedä konkari, mutta vähän vanhempi jätkä pääsi olemaan niinku kerrankin. Niin, ja pääsee nuoret ottamaan vähän mallia ja katsomaan vähän sitten myös siitä samalla. Kyllä. Miten pukkarista, siellä on nämä perustieksalliset ja nää, niin miten on ottanut sut vastaan? Tosi hyvin alusta asti, että meillä on ollut kyllä niinku hyvä meininki siinä. Ja sittenhän meillä on paljon myös niinku on Kanadasta pelaajia, Ruotsista on pelaajia, yksi tanskalainen. Että aika silleen, voisi sanoa, että pääkieli alkaa olla melkein niinku englanti, mutta kyllähän siellä niinku suomeakin puhutaan ja sitten ruotsalaiset, niillä on se 6 äijän ryhmä tällä hetkellä. No itse asiassa ihan siinä mun vieressä, kun meillä on maalivahdilla paikat siinä niinku kopin päädyssä, niin sitten ne aina kokoontuu aamulla siihen. Nyt mä oon vähän alkanut jossain vaiheessa, kun ei enää jaksa kuunnella koko ajan pelkkää ruotsia, niin sitten mä vähän siirryn ehkä sen toiselle puolelle koppiin. Kulonummen kanssa juttelee välillä, mutta ei meillä on niinku kaikki niin yhtenäisiä ja on ottanut kyllä hyvin vastaan. Joo, teillä Kopissa on vissiin hyvä joukkuehenki ja plus mitä olen itsekin käynyt katsomassa teidän pelejä, niin siellä on hyvä meininki muutenkin siellä teidän hallissa yleensä kotipeleissä. On siellä joo, että meillä on hyvät kannattajat ja nyt on ollut kyllä niinku kans yleisö löytänyt hallille. Että totta kai pelithän on meillä mennyt niinku joidenkin odotusten yli niinku ihan varmasti ja muuta, niin sekin auttaa siihen, että porukkaa löytää sinne ja on hyvä meininki ja niin kaikki vaikuttaa kaikkeen tietyllä tavalla. Ja varsinkin varmaan sekin tekee sen, kun kuitenkin Espoossa liigassa ei ole ollut tavallaan joukkuetta kuitenkaan moneen vuoteen. Niin joo, varmasti se kiinnostaa tosi paljon ja toivotaan, että se ei niinku, ainakaan tuo kiinnostus tässä niinku laskee, että nimenomaan nousee ja saataisiin mahdollisimman paljon niinku halleja täyteen. Noi IFK-pelithän on ihan selkeitä, että ne on aina täynnä. Ja muuta, mutta sitten saataisiin vielä niinku viikonpäivinä just tolleen niinku KK:ta vastaan, niin vieläkin vähän enemmän, vaikka niinku luvut ollut ihan hyviä, mutta vielä vähän enemmän. Turussa on ehkä se vähän ongelma, että halli ei oikein täyty. Se ei oikein täyty, mutta se on tosi iso halli. Niin mut parempi sijainti tarvisi. Niin tarvitsisi olla. Sen itsekin kävin sen niitä liigapelejä kattoo silloin kun itse pelasin ja muuta. Niin ja just kaikki puhuu siellä, että se ongelma on se sijainti. Sinne täytyy joko mennä julkisella tai bussilla tai autolta. Niin se on vähän hankala. Se on vähän hankala, se on vähän syrjässä se halli. Metroareena. Niin. Mutta onhan siellä kuitenkin, kun miettii, niin aika
paljon, mutta kun se halli on noin iso, niin sitten kun sinne lyö sen 4-6 tuhatta, niin sehän ei näytä yhtään miltään noin isossa hallissa. Sitten taas kun meille laittaisi 6 000, niin se on melkein täynnä. Mistä asiasta kukkaudukko, mistä Showtime? Niin on peräisin. Hyvä kysymys ja paljon on tuohon saanut vastata, suht samaa tarinaa selittänyt, mutta mähän koitin itse alkuun pitää sitä vähän piilossa, että se oli mun terissä. Oli niinku toi Showtime, kun oli tulossa noin Mestiksen playerit ja U18 kotikisat ja muuta. Ja sitten se oli jossain toi Hämäläisen Janne näki sen, että mulla on niinku terissä tommonen juttu. Ja alkoi sitä kaikille muille. Mä koitin alkuun vielä olla vähän silleen, että älä nyt liekitä. Mutta siitähän se lähti. Ja tänä vuonna noi meidän media-ukot on ottanut kans siihen niinku vielä enemmän kiinni. Ja sitä on tuossa somessa pyöritelty ja muuta. Ja muut mediat ottaa siihen niinku, ottaa siitä aihetta ja muuta. Niin se on lähtenyt vähän lentoon, mutta ei se ole ihan hauskaa. Koetko sä, että tämä Showtime-lempinimi tuo niinku tähän sun pelityyliin yhtään vahvuutta? Tai koetko sä, että se lempinimi on semmoinen, että se antaa sulle poweria? Siis kyllä se tietyissä tilanteessa on, että jos aletaan elää niinku pelin niitä ratkaisuhetkiä, niin sitä voi niinku itseä vähän pumppaa, että nyt on niinku Showtime. Maski sisällä sanoo itselle vaan, että Showtime. Joo. Rankkarit tai jotain muuta. Mikä mä näin se sun IG:ssä joku klipi jostain peli, olisiko ollut, eiku Kärppiä vastaan, oliko se Garnier vai ketä aamu, ja saatit siitä ekaa koppia, ja sitten tuli vielä riparikiekko susta, ja sit saatit siitä vielä kopia. Joo, se oli IG:ssä, toi liikakin oli jotain siitä laittanut, mutta joo, eli Gardineri ampui alkuun siitä siiveltä, tuli aika kovaa se ampuu, niin kova iso ripari siitä patjoista. Itse asiassa potkasin kerran siinä tyhjää terällä, että mä olisin ehkä parhaassa tilanteessa ehtinyt siihen vähän paremmin vielä. Mutta sitten piti heittää sen kaikki mitä saa, ja sitten tuli loppujen lopuksi aika hieno rälläkoppi, mutta siinä olisi voinut tehdä asioita myös paremmin. Noita ei saa ihan liikaa tulla, ettei tule tällaisia ohipotkuja, mutta se oli kyllä hieno koppi. Ja harmi vaan, että oli vieraissa tällä kertaa, kun varmasti olisi yleisö syttynyt Metro-areenalla, mutta sille ei ole väliä nyt tällä kertaa. Kuka sitten on sun mielestä vaikein pelaaja, ketä vasta olet joutunut torjumaan? No yksi, kuka tällä kaudella on ollut aika liekeis, on toi Iiro Pakarinen. Joo. Ja onko 3 peliä sitä vastaan, ja se on tehnyt joka pelissä mulle maali. Mitä se tällä hetkellä 25? Ihan älyttömiä määriä. Pikkuhiljaa rikkomassa sitä maaliennätystäkin. Kovassa vireessä kaveri kyllä. Et siis siinä on jotenkin, sillä ei ole mitään niinku tiettyä juttua, mutta se on niin vahva siinä maali edessä, se löytää ne riparit. Niinku. Et mä muistan sen ekan pelin, mutta vaihdettiin Nordicsella maaliin. Ja pikku jännitys tietenkin, eka liigapeli ja mökki on täynnä ja kauden eka liigapeli vielä ja paikallismatsi. Että toi Lehterä alkuun tiputti Martinille, se ampui, sitten mä olin, että okei, että tästä selvittiin, torjui olkapäällä, mutta sitten sekunnin päässä se kiekko oli maalissa, kun Pakarinen oli löytänyt sen ennen mua jo sen kiekon siinä. Niin sille ei ole niinku sellaista ihan tykkilaukausta, vaikka sekin on niinku tosi hyvä, mutta se ei ole kuitenkaan liigan paras, että Gardinerilla on ja sitten meidän Quennevillillä on kyllä niinku varmaan kovimmat ja tarkimmat laukaukset liigassa. Joo, vähän sun henkistä valmistumista just noihin peleihin, että minkälainen se on, miten sä just tää, että oot sä sitten maski sisällä ennen peliäkin jo siellä kopissa silleen, että Showtime, ja sitten lähtee henkinen valmistautuminen siihen? No itellä on ehkä vähän silleen tietyllä tapaa vähän rennompi, että mä en tykkää niin paljon ennen sitä peliä niinku koko päivää niinku olla hiljaa ja keskittyä tai muuta, mitä joskus niinku kuulee. Siinä on ihan peruspalloringit ja jäälämmöt, haetaan hyvä fiilis. Ja sit kun peli niin kun alkaa, niin siinä aletaan sitten pumppaa itteensä ja tarvittaisiin mitä se päivä sitten vaatii. Joskus se voi olla toi Showtime tai jotain muuta. Niin sitten perus jotain tennispallon seinään. Se on välillä. Mä en ole sitä vielä tällä kaudella ottanut, mutta se on joskus kyllä. Mutta se mikä vaikeutuu tässä koko ajan, niin noi pelithän ei enää silleen, sulla ei sitä alun jännitystä, mikä oli niinku ekoissa peleissä. Että se jännitys vähän katoo siitä, mutta sit sun pitää silti löytää ne keinot, että sä pääset siihen niinku flow-tilaan ja saat sen parhaan irti. Niin se on ollut niinku vaikea ja vähän jopa yllätyksellinen tietyllä tapaa. Et ei ole osannut siihen valmistautua kyllä, mutta ihan hyvin ne on niinku mennyt ja just Veska Coachin kanssa paljon mietitään niinku eri keinoja siihen, että
miten aina saadaan se paras irti, kun pelejä on kuitenkin aika paljon. Niin on. Kyllä. Ja urheilussa ylipäätänsä sattuu aina, että tulee tappioita, häviämisiä ja epäonnistumisia, niin onko sulla jotain tiettyä juttua, että miten sä käsittelet ne sitten, ne asiat läpi tavallaan pelin jälkeen? No siihen on aika monta kaikenlaista. No enäähän niihin tuloksiin ei voi vaikuttaa. Itse viime peli, mikä pelasin, se oli Ilvestä vastaan. Se oli itseltä aika tyly, että 6 maalia ja niin kuin selkeästi kauden huonoin peliä. Mutta ei, sit, niin kuin, noi on niitä hetkiä, kun mitataan, että kuinka hyvä sä oikeasti oot. Niin kuin seuraava peli, miten pystyy suorittamaan. Itsellä ei ole seuraavaa peliä vielä niin kuin tullut, mutta katsotaan tuleeko se lauantaina. Niin siinä niin kuin sit mitataan. Ketä vasta teillä on lauantai? Meillä on Lukkoa vastaan Raumalle. Joo. Niin noi on niinku sellaisia hetkiä, että kyllähän kaikki pystyy olla hyviä silloin, kun kaikki on kivaa ja muuta, mutta sitten kun ei meekään niin hyvin, niin miten se seuraava peli, niin noi on niinku iso juttuja. Jes, sitten maajoukkue. Sä puhuit just tuossa ennen kuin kamerat lähti käymään ja mikit lähti päälle, niin vähän mainitsit sitä, että on ollut vähän maajoukkue-hommia tässä nyt ollut lähiviikkoina. Sä olit muun muassa tuolla Hilinka-kupissa ja ollut Pikku Pohjolassa, niin kuin meikäläinenkin on ollut aikanaan, niin minkälaista ne on ollut ne kokemukset? Tosi hienoja, että just niin kuin sanoit, tuo Linkka-turnaus on ollut kyllä yksi hienoimmista, johon mä oon päässyt itse asiassa 2 kertaa osallistumaan. Ja 05:stenkaan me saatiin myös pronssi mukaan, mutta itse olin siinä vähän enemmän kakkosveskarin, kolmosveskarin niin kuin roolissa. Ja sitten 06:stenkaan meillä ei taas mennyt niin hyvin, että mites meille kävi, hävittiin pronssiottelu sitten lopulta. Mutta ne on ollut kyllä hienoja turnauksia. Ja 06:stenkaan koti-isät, se oli niinku hienoin tapahtuma, mitä on ollut maajoukkueessa, mutta siinäkin jäätiin kyllä pahasti vajaaksi. Mutta katsotaan, jos nyt lähtö tulee Ottavaan ja 20 kisoihin, niin jos sieltä saataisiin uusia vähän hienompia muistaa vielä. Vähän katsetta tulevaisuuteen. Joo, eli tosiaan kun sä oot päässyt paljon tavallaan jo tekemään asioita, ollut monessa jutussa mukana, niin missä sä näet itse 5 vuoden päästä? Että ootko vielä Euroopassa vai olisiko siellä tuolla Amerikan puolella NHL:ssä? No 5 vuoden päästä niin ehdottomasti tavoite on olla Amerikan puolella. Ei Eurooppakaan ole huono vaihtoehto missään nimessä, mutta kyllä tässä vaiheessa pitää se tavoite olla niin kuin siellä, että pystyisi Pohjois-Amerikassa pelaa. Ja tietenkin NRissä 5 vuoden päästä olisi niin kuin realistinen tavoite, mutta se on myös tosi kova tavoite. Saa tehdä töitä. Kyllä. Saa paino. Sitten millainen teidän Puukopin henki on niin Kiekko-Espoossa? Niin ylipäätään, millainen se? Jotenkin tosi positiivinen tällä hetkellä, kun hommat menee niin kuin on mennyt, ja se on ollut koko ajan, että niinku pienistä vastoinkäymisistä ei se ole niinku vaikuttanut siihen. Ja vaaditaan kyllä toisilta sit paljon, kun on niinku treeni- tai pelipäivä. Ja niin, tietty se on vaikeaa, kun porukka kasataan niinku kokoon käytännössä tyhjästä. Et kesällä ei edes ollut koko porukka itse asiassa kasassa vielä, kun noi Quenvillit ja muut tuli niinku myöhemmin. Okay. Mutta meillä oli sitten siinä kaikennäköistä saunailtaa ja reenailtiin ja ryhmäytymistä, kaikennäköistä erilaista, että saatiin se yhteisenkin niinku kuntoon. Mitä kuinka usein teillä on niinku reenit viikossa? Totta kai niinku aamujäät ja tällä. Joo, meillä on yleensä niinku just, että treenataan vaan kerran päivässä maanantaista. Niinku, no sunnuntai on aina vapaa päivä. Sitten pelit, se riippuu niin paljon peleistä, että yleensä maanantai, tiistai on treenit ja vaikka keskiviikkona peli. Sitten torstai vähän riippuu, onko vapaa vai treenit. Ja perjantai, lauantai on kanssa sit niinku pelipäiviä yleensä. Ja meillä on sitten pelipäivänäkin niinku aamutreenit siinä, käydään aamujäillä. Ja ne on varmaan sitten ehkä vapaaehtoiset vai? No se vähän riippuu, että jos on vikapeli, niin sitten on yleensä just vapaaehtoiset. Mutta jos on viikon eka peli, niin kyllä siellä kaikki, koko jengi on ja muuta. Et se on niin viikkokohtaista, muuttuu vähän sen noin ja välillä tulee vapaapäiviä johonkin. Niin kuin tänään oli vähän niin kuin tommonen vapaa päivä, mutta kyllä siellä silti porukkaa hallilla. Joo. Vähän jääkiekko ohella, että jengi haluaa tietää sen, että mitä sä teet niin kuin silloin, kun sulla on vapaata. Joo, no siis sitä ei ole ihan liikaa ollut, mutta sehän menee niin kuin uilaamisessa ja sitten kavereitten kanssa syömässä ja nyt pleikkariikin koittanut vähän pelata erilaista
vähän rennompaa menoa ja erilaisia sarjoja. Käytkö sitten koulua enää ollenkaan tässä vaiheessa? Käyn joo, tai oon vielä koulussa, mutta se on nyt ollut vähän silleen tietyllä tapaa paussilla. Että menee niin paljon energiaa ja aikaa tuohon niinku lätkään tällä hetkellä. Että olisi niinku aikaa kyllä käydä myös koulussa, mutta sitten jotenkaan ei ehkä pysty sitä just tällä hetkellä tasapainottaa. Mutta on vielä niinku tuolla merkonomilinjalla kuitenkin kirjoilla ja viime vuonna tehtiin vielä aika paljon. Mutta Joo. tarkoitus olisi nyt vielä vähän tehdä kouluukin tässä. Mutta Niin vielä kun kerkeä. Niin. Mutta Eikä Pohjois-Amerikassa kerkeä enää. niin, että katsotaan, jos tässä nyt vielä kevättä kohti jotain saisi aikaa ja ehkä valmistuu sitten keväällä, mutta en mä siitä niinku liikaa stressiä ota tällä hetkellä. Kyllä. Ja justhan tuo jääkiekko on niinku iso osa sun elämää, niin onko sulla jotain muuta mielenkiinnon kohteita sitten jääkiekon ulkopuolella, esimerkiksi joku golfaa, tai onko sulla jotain musiikkihommia tai mitä tämmöisiä? No kyllä se aika pyörinen urheilu ympärillä, että padelit ja tennikset. Mä en ole golfia, mä oon koittanut pari vuotta vähän käynnistellä. Se ei jotenkaan vielä lähde, mutta kyllä se, jos lätkäpelaa haluaa olla, niin kyllä sen golfin pitää vaan lähteä. Melko monista itse asiassa pelaa. Kyllä. Niin, kyllä se pitää tässä jossain vaiheessa saada. Ensi kesänä ehkä. Siinä haastetta kesälle. Kyllä. Sitten ja kun palataan tähän maajoukkueasiaan, niin sitten ja kun sut valitaan meidän kisajoukkueeseen U20 tuonne Ottavaan, niin miten sä koet tai näet niin ton sun roolin näissä kisoissa? Koet sä, että sä oot se aloittava veskari? No se pitää olla niinku tavoitteena itsellä nyt tollaisen kauden jälkeen, mutta sitten itse koen, että mulla on aika paljon myös annettavaa niinku muuten kuin, että jos on vaikka sit kakkosveskarin roolissa tai mikä onkaan, niin tuoda sellaista niinku hyvää positiivista ilmapiiriä ja kannustaa muita ja muuta tällaista. Että se on kuitenkin sit vaan yksi tapahtuma, että ei sitä tarvitse niinku liian vakavasti ottaa, että siellä alkaa mököttää ja näin, niin se ei ole se juttu, mutta kyllä tavoite on totta kai pelata ja se olisi hienoa. Oletko sitten miten valmistautunut? Tai alkaako tämä valmistautuminen yleensä tässä vaiheessa kuinka aikaisin? No sanotaan näin, että kesällä vielä se ei ehkä ollut itselle hirveän realistinen edes, että niinku kisoihin voisi päästä. Niin se on itse kyllä niinku tiesi, että se tulee tämän niinku hyvän alkukauden kautta, että sittenhän siitä vasta tulee niinku realistista ja muuta. Että nyt on koittanut suht vähän vielä miettiä niinku kisoja ja muita, koska tässä on vielä kuitenkin liigaa niin paljon pelaamatta. Vähintään pari viikkoa, jos lähtö tulee, niin et ei sitä vielä saa niinku liikaa niihin valmistautua. Sitten se alkaa, kun ollaan koneessa, niin sit alkaa kisoihin valmistautuminen. Sitten kaadetaan Kanada. Kaadetaan kaikki. Se on se mentaliteetti totta kai. Ääniraitakin paukkuu. Joo. Se pitää olla mentaliteetti kunnossa. Kyllä. Koska teillä sitten on se lähtöpäivä, tai koska se on se kalenteriin merkattu Finnairin lento? Lähtöpäiväksi on merkattu 15 vai 16. 16 päivä taisi olla lento, just se sanottiin jossain, mutta joukkue julkaistaan, oliko se 15 päivä? No niin. Okay. Eli siis, niin se tulee medialle julki, mutta tuleeko se teille sitten aikaisemmin? Meille pitäisi tulla jo vähän aikaisemmin, mutta sen mä voin sanoa, että ei ole vielä tullut, että lopulliset tulee tässä ihan niin kuin parin päivän sisällä. Jännitystä tässä kyllä, se on hyvä. Sitten, sä oot nyt päässyt vetämään näiden pukukoppin mukana jonkin verran varmaan aikaisemmin, tai on tuttuja pelaajia entuudestaan tulossa tähän U20-jengiin, niin minkälainen pukukoppihenki on, tai minkälaista oletat, että se tulee olemaan? Itse päässyt niin näkee aika paljon, tai 2 eri ikäluokan niin meininkiin, 06 ja 05 niin molempia. Niin molemmissa kyllä ollut aina tosi hyvä. Se ei taida olla yhtään sellaista pelaajaa, ketä mä en niin tuntisi aikaisemmin. Silleen, toi on kuitenkin niin tiivis, Suomi on pieni maa ja niin tälleen se ydinryhmä on ollut niin aika sama niin monta vuotta kaikissa ikäryhmissä. Mutta nyt tietty, kun 05 ja 06 tulee vähän niin kuin yhteen käytännössä, niin onhan se aina vähän erilainen juttu, mutta siinäkin just vaan, että tehdään asioita yhdessä ja nautitaan niin toisten seurasta, niin kyllä se joukkuehenki niin sielläkin saadaan varmasti ihan tappiin. Mitä sä veikkasit, ketkä vois ehkä jopa olla niin avainpelaajia? Avainpelaajia ihan selkeät on varmasti Konsta Helenius tehnyt kovaa jälkeä AHL:ssä ja liigassa jo pari vuotta, niin se on aika selkeä Kiviharju puolustuksessa.
Sitten jos yhden vielä nostaa, niin toi Halttunen viime vuonna pelasi aika hyvät kisat ja muutenkin hienon kauden, niin silloin aika painava kuti taas. Mä uskon, että siinä on 3 sellaista nostoa. Joo. Kyllä. No mitenkä sitten näin maalivahdin näkökulmasta, mitä meiltä on, että miten tuo yhteistyö puolustuksen kanssa on niin kuin kehittynyt? Ai niin kuin liigaporukassa vai? Tässä justiinsa näissä varsinkin nyt, kun menet pelaamaan U20 kanssa, niin pakit saattaa olla sulle uusia, tai ei ole vielä entuudestaan tuttuja, niin koet, että tästä on välillä joutuu rakentamaan esimerkiksi treeneissä sen, että... Joo, siis kyllä siitä joutuu varmasti vähän enemmän niin kuin käydä asioita läpi ja niin kuin tilanteet yksittäin läpi. Ja ehkä isoin, missä se tulee, niin on toi, niin kuin, jos tulee mailapelitilanteita, että mitä puheita käytetään, miten tarjotaan, mihin halutaan apu ja muuta, mutta ei niissä yleensä ole tässä vuosien varrella ollut kyllä niin kuin mitään ongelmaa. Että kyllä ne saadaan hyviä aika nopeasti kuntoon. Se on ihan oletettavakin tällä tasolla, että se aletaan hoitaa. Sitten vähän noista turnaushaastajista. Sen verran, kun ennakkosuosikit just Kanada, Ruotsi, Jenkit, niin onko minkälainen valmistautuminen? Tai jännittääkö yhtään? Ei jännitä kyllä vielä. Varmasti sitten, jos sinne pääsee mukaan ja pelit alkaa, niin ihan varmasti jännittää. Ja se on niin hieno noin 20 kisat. Ja mun mielestä meillä on hieno sellainen tietty pieni altavastaaja-asema kuitenkin tossa. Mutta mun mielestä taas Suomi on monta vuotta jo pystynyt voittaa ihan kenet vaan. Niin se on silleen niin kuin, itse pidän sitä aika hienona niin kuin juttuna, että pystytään oikeasti noita isoja maita aidosti haastaa, ja Suomihan on kuitenkin aika monta kertaa myös voittanut 20 kisat. Niin. Mitä sä veikkasit, kenen maan kanssa olisi niinku hankalit ehkä pelata? Mä veikkaan, että Kanada kotiyleisön eessä on kyllä tosi kova. Ja niillä on se, Jenkit on vähän enemmän sit vielä niinku taitopelaajia, mutta sitten Kanadalla tulee vielä se kovuus. Ne taklaa niinku ihan joka kerta. Niin ihan sellaista pientä eroa niillä joukkueilla on vielä. Ja sitten kun Ottavassa pelataan, niin kyllä mä veikkaan, että Kanada on täytyy vaan pistää räpylää hiukan tiukemmalle. Joo, rällää vähän tiukemmalle, niin kyllähän se homma rokkaa siinä. No, mitkä ne on sitten ne Suomen suurimmat vahvuudet tuolla kentällä, että esimerkiksi se Kanada voisi kaatua? No, niin kuin aina puhutaan, niin se niin kuin joukkuepelaaminen. Et ei, varmasti jos lähdetään ihan puhtaasti taitokiekkoa pelaamaan, niin enemmän kertoo Kanada voittaa kuin me. Mutta sitten se, että jos me pystytään pelaamaan niinku oikeasti joukkueena ja olla niinku työteliäitä ja muuta, niin mun mielestä ihan mitä vaan voi niinku käydä. Ja jopa uskon, että Suomi pystyy voittamaan ihan niinku helpostikin jopa. Et ei olisi mikään shokki. Sitä toivotaan, päässä torille. Totta kai. Kyllä. Tuosta torista puheen ollenkin, niin koet sä, että Suomi pystyy oikeasti voittamaan näissä kisoissa? Ehdottomasti. Et nyt mä oon vähän koittanut, meilläkin on toi Keskitalon Miro oli 2016 joukkueessa, missä oli Laineet ja muut. Ja Santeri Virtanen voitti 2019. Niin nyt tässä on alkanut viime aikoina vähän kyselemään, että mitä vinkkejä, onko joku onnenkalu, minkä voisi mahdollisesti ottaa mukaan sitten lähtöpäivänä, mutta ei ole vielä mitään isompaa vinkkiä tullut. Molemmat vaan sanoo, että jos sinne lähdet, niin kiekkoa kiinni ja muuta, mutta ne on kyllä molemmat sanonut, että niin kuin hienoimmat muistot lätkäuralta on tullut noista 20 kisoista just. Että. No vielä tuosta pelityylistä, niin miten sä koet, että miten tämä Suomen pelityyli eroaa just muista maista, kuten Pohjois-Amerikasta ja Euroopan muista maista? No me ehkä vähän räpätä. Sekin alkaa ehkä vähän pikkuhiljaa poistumaan. Saa nähdä, millaisella pelikirjalla me lähdetään. Mä en ole kuitenkaan tuossa 20 mukana ollut ihan liikaa, mutta se on just vähän enemmän sellaista niin kuin systemaattisempaa kuin Jenkeillä ja Kanadalla. Et nehän koittaa pelaa sellaista vauhtikiekkoa ja miten saadaan kaikki nopeasti vauhteihin ja mennään eteenpäin vaan. Ja. Sähän voisit siellä kopissa vähän sanoa, että 1 antaa kova paine, menee ihoon. 2 tulee siihen hiukan lähellä. Jeesas, 3 se B-piste kaare ja kiekko siihen. Joo, kiekko siihen nopeasti ja kiekko pussiin, mutta ja rimpinä se. Kyllä, mutta niin. On se aina ollut Suomella vähän se tietty trappi ollut joskus ehkä, mutta mä en tiedä, miten noissa junnukisoissa. En osaa oikein sanoa, onko niin paljon träppäämistä vai ei, mutta se nähdään sitten.
No, minkälaisia muistoja sulla on nuorista Leijonista, joita olet seurannut niin kuin faniina katsomusta tai kotoa käsi? Onko semmoisia jäänyt mieleen? No kyllä varmaan Patrick Laine silloin 2016 junnukisoissa, mutta Puulyjärvi oli sen joukkueen kyllä lempparipelaa itsellä, mutta olihan se Laineen laukaus tai älytöntä. Se kenttä oli kova. Se kenttä oli kova. Se oli ihan sairas. Pullaaho. Se oli kyllä kova. Just se, että se on ollut outoa, kun on katsonut niin kuin tosi monta vuotta noita kisoja niin kuin itse sohvalta ja muuta seurannut. Ja nyt kun alkaa tässä koko ajan niin kuin lähenee niin kuin itsellä se, että olisi mahis, niin se on ollut niin kuin tosi jännää vielä katsoa niitä kisoja ja katsoa, että mitä siellä niin kuin oikein tapahtuu. Ja sitten kun kavereit pelaa siellä ja muuta, ja sitten on silleen, että olisipa niin kuin kohta itse tuolla, niin monta vuotta on niin kuin mietitty sitä kyllä, että jospa tonne pääsisi joku päivä. No mitä sitten erityistä muutenkin odotat sitten noilta kisoilta, just esimerkiksi areenan ja fanien suhteen, kun se lähdetään kuitenkin sinne kauemmas pelaamaan? Niin, toi on muuten hyvä kysymys. En ole ehtinyt vielä edes miettiä, mutta kyllä sitä varmaan kohta voi vähän Ottava Hallia katsoa, että millainen se on, mutta noi U20 kisat on varsinkin niin iso juttu tuolla Kanadassa ja muualla, että niitä kyllä seurataan tosi paljon. Että olisiko meillä ollut eka lohkopeli Kanadaa vastaan. Okay. Niin kyllä mä ootan siinä, että olisi niinku mökki täynnä. Ja voisin kuvitella näin, että se ja on monta siitä on, monta tuhatta, joku 15 tonnia. Kyllä sinne suomalaisia faneikin rantautuu varmaan jonkun verran. Toivottavasti, mutta se voi olla, että siinä myräkässä ei hirveästi suomalaisääntä kuulu, mutta ei, se on kyllä hienoa varmasti. Koetko sitten yhtään paineita muun muassa just näiden kisojen alla, just se, että jos eka peli on jo Kanadaa vastaan, että se on aikamoinen kisa-avaus. Aikamoinen näytön paikka. Joo. On siis niin iso näyttää, mutta en mä vielä ole sitä ehtinyt oikein miettimäänkään. Mutta sitten varmasti kun pelit lähenee ja muuta, niin sit alkaa kyllä miettiä. Kyllä se olisi hyvä, jos sieltä tulee semmoinen niin kuin jännitys ja muuta, että sehän loppujen lopuksi vaan auttaa siihen omaan suoritukseen. Mites teillä on varmaan ollut jonkinlainen briefi tuosta median kanssa toimimisesta sitten varsinkin Jenkkien puolella, tai oikeastaan Kanadan puolella. Niin onko ollut jotakin tiettyä ohjeistusta ja sitten, että miten niin sä koet sen kasvavan mediahuomion? No ei ole vielä ollut ton 20 kai mitään puhetta, mutta meillä oli ennen 18 kisoja jo niin kuin se, että toi Mäkisen Antti tuli itse asiassa pitää meille sellaisen mediakoulutuksen. Ja sieltä tuli kaikennäköistä tarinaa ja muuta. Lähinnä puhuttiin niinku siitä, että mitä kannattaa sanoa medialle ja mitä ei. Että ainoa, ketä sä saat haukkua mediassa on ittees ja kehussaa kaikki. Eli se, että jos sä meet mediassa haukkuu vaikka oman jengin tai jonkun tuomarin tai valmentajan, niin siihen otetaan kyllä aika nopeasti kiinni. Ja kyllä se näki tuolla, se oli 05 linkassa, Halttusella oli joku haastattelu ja se väännettiin kyllä niin jotenkin, vaikka ei se ollut edes sanonut sitä, mutta vähän niin kuin jotain sinne päin, mihin voi tarttua, niin siihen kyllä tartutaan heti ja muokataan siitä niin kuin pahin skenaario, mitä vaan voi. Niin lähinnä se, että siellä saa olla, varsinkin tuolla Kanadassa, niin tosi tarkkana mitä niin kuin sanoo, koska ne sitten virkkaa siitä kaiken näköistä. Siellä tulee CNN:ltä hirveät kaikki kunnon värikynä on paksu pensseli kyllä. Se on paha. Yksikin virhe, niin sitten lähtee lumipallo pyörimään. Joo, se on siinä sitten. No. Mites kun näkee noita custom-maskeja, varsinkin U20-sissä, sullahan on oma maski, mutta onko siinä mitään taiteilijoita tehnyt vielä kädenjälkiä? Ei ole vielä, siinä ei ole mitään kovin ihmeellistä vielä. Et varmaan jossain vaiheessa tulee jotain vähän spessumpaa. Mutta ei nyt, se on ihan perus Espoon väreillä. Itse suunnitellut kuitenkin, äitin kanssa suunniteltiin se, niin siinä ei ole niinku oikein mitään liian spesiaalia tällä hetkellä. Et koittaa aina vaan keksiä jotain vähän uutta uudelle kaudelle, kun tässä on kuitenkin toinen vuosi putkeen, niin tuntuu vaikealta, että mitä mä nyt keksin tällä kertaa. Maksaako sitten paljon tehdä tommonen? Tai missä sen pystyy käydä tekemään? No noitahan on niinku maalaajia on jonkun verran, että suosituimmat on ainakin toi Bona Hallikainen, joka IFK-maskit ainakin maalaa, ja sitten meillä on toi Mikko Halme, eli niissä on aika paljon ainakin ruuhkaa, varsinkin kauden alussa, että kun kaikki liigaveskareitten maskit pitää maalata ja muuta, niin mitäköhän nuo maalaukset sitten niinku maksaisi.
riippuu vähän millainen maalaus, mutta kyllä ne monta sataa, olisiko jopa pahimmassa tapauksessa voi olla niinku 1 000 euroa tai jopa vähän Voi enemmän. varmaan helposti olla. Et mä en ole ihan pommi varma, mitä se tällä hetkellä on, koska ei ole itse tarvinnut nyt niinku maalauttaa, vaan seura hoitaa sen. Niin. Mutta kyllä se on kallista. Isot rahat pyörii. Kyllä. No hei, palataan vielä tuohon nuoriin leijoniin, niin nyt kun oot säkin paljon päässyt kulkemaan noiden nuorten leijonien matkassa, niin mikä on paras muisto sulta jäänyt sieltä tällä hetkellä? Tähän mennessä ei voi oikein sanoa kotikisoja, kun ne päättyi niin isoon pettymykseen. Et varmaan se olisi oltiin Kanadassa U17-ikäisenä World Hockey Challengeissa. Voitettiin pronssia siellä. Niin se on varmaan se tällä hetkellä. Et ei olla vielä saatu kirkkainta, mutta ehkä se on tässä vielä tulossa. Miten sitten on nyt noihin kisoihin, ootko sä kattonut jo vastustajaa, Elite Prospectseja jo paljon ja alkanut miettiä, ketä kannattaa alkaa varoa ja vähän katsoa, että mihin laukoo normaalisti? No kyllä sieltä tietää ainakin noita Jenkkien 06 hyökkäjiä, kun mullekin tehtiin Metro Areenaan montakohan maalia, ei edes muista. Varmaan joku 8 pussia meni selän taakse, niin Cole Iserman, James Hagens, uskon, että on aika pommi varmasti joukkueessa, niin, ja nythän niitä joukkueita on alkanut kanssa tippua sinne niiden niin kuin leirityksille, niin ei ole vielä Elite Prospectista käyty kattoa, mutta kyllä tuntee niin monia pelaajia, että tietää kenen kanssa saa olla tarkkana sitten. Onko sitten Suomen jengillä ehkä tämmöisiä pelaajia, ketä ei vielä tiedetä niin kuin liigakuvioista, mutta ehkä enemmän sitten tuolta alle 20 puolelta? Eli joku vähän tommonen tuntemattomampi haku pitäisi. Yes. Joo. Yksi, ketä on nyt katsonut aika hyvin tehnyt tulosta, on toi Tuomas Uronen OHL:ssä. Ei ole niin tunnettu niin kuin suomalaisille yleisölle, mutta on aina ollut kyllä junnuista asti kova peluri. Ja se on ollut nyt tällä kaudella OHL:ssä tosi hyvä. Liigapelejä silloin kanssa varmaan jonkun verran toissa kaudelta vai viime kaudelta tai jotain. En ole ihan 100 varmaan, onko pelannut vielä liigaa itse asiassa edes, mutta se on semmoinen vähän tuntemattomampi haku Suomen joukkueesta. No ketkä on muuten sun mielestä niinku kiinnostavimmat pelaajat tuolla turnauksessa tulee olemaan sun mielestä? Just mainitsit Cole Iserman ja kumppanit, mutta onko sitten esimerkiksi vaikka Ruotsilla? Ruotsilla on, ootas nyt, pitää miettiä, no Jenkeiltä voisi ehkä nostaa yhden pakin, toi Lane Hudsonin veli Cole Hudson, pieni puolustaja. Se on yksi semmoinen nosto. Ja kanadalaisia pakko sanoa, että en tiedä liian montaa sellaista niin kuin ihan tähtihyökkääjää tai tähtipakkia edes. Mutta toi, Jenkeiltä kyllä tiedän. Niitä tuli niin pahasti kuokkaan. Niin ja ollaan niitä vastaan muutenkin monta vuotta tuossa niin junnumaajoukkueessa pelattu U17-U18 ikäisenä. Niin. Onko sitten näistä pienemmistäkin valtioista, niin onko näistä ollut vielä mitään semmoista, että on pitänyt erikseen vähän olla varovaisena, ettei tule mitään pientä yllätystä esimerkiksi joltakin pienemmältä valtiolta? No tällä hetkellä just katsoin Instagramista, niin toi Dalibor Dvorski tulee Slovakian joukkueeseen ja oliko siinä just laitettu, että 4 U20-kisat pelannut. Oho. Kokemusta sieltä löytyy. Kyllä, ja Slovakia kuitenkin alkaa olla vähän pienempi niin kuin lätkämaa. Että kyllä se menee sen top 5 ulkopuolelle, mutta sitten just toi, että kun siellä on niin paljon hyviä pelaajia, niin se riippuu aina vähän ikäryhmästä, että kuinka vaarallinen se sitten on. Ja olihan Suomikin jatkoajalla voitti viimeksi puolivälierissä Slovakian, että se riippuu niin paljon ikäryhmästä. Ja nyt jos niillä on tollanenkin nimi siellä, niin mitä tahansa voi tapahtua. Se antaa paljon varmasti sille joukkueelle. Ihan varmasti, joo. Hei, meillä alkaa aika olemaan pikkuhiljaa tässä. Kiitos, että pääsit paikalle. Kiitos paljon. Kiitos. Tää oli hyvä setti ja toivotaan, että novelle alkaa tossa. Joo. Pikkuhiljaa. Jospa mekin saadaan tästä tämmönen pieni lento. Kyllä. Kutsutaan erikseen Ottavan mukaan. Kiitos. Yes. Kiitos. Kyllä. Ja hei, voitte heittää kommentti, että kuka vieras pitäisi ostaa seuraavaksi lautteelle. Joo, ja tää jakso on kuunneltavissa Spottaris Lätkässä lätkää, ja YouTubesta löytyy videoversio Lätkässä lätkää. Käykää katsomaan. Yes. Kyllä. Ei tässä mitään. Kiitos. Kiitos. Kiitos.